Mä oon pohjoisen miehiä. Tai ainakin ollut. Viime kesänä mä muutin pienestä kylästä nimeltä Kempele tänne suureen eteläihmeeseen Tampereelle. Tää suurkaupungissa asuessa mä alkanut miettiä, että mitä jos tää kaikki moderni teknologia, palvelut ja ihmiset katoais mun ympäriltä. Voisinko mä täysin avuta? Joten mä pyysin tää mysteerimiestä etsimään mahdollisimman syrjäisen paikan tältä Etelä-Suomen erämaasta ja viemään mut sinne sokkona. Jotta voisi selvittää, kun pohjoisessa oppimat taidot, kuten kartan lukeminen ja tulen teko enää tallessa. Tälle seikkailulle me lähdimme. Reissumiehen kanssa. Kyyt jatkui mönkijällä metsän siimekseen ja lopuksi suuntavaistoni sekoitettiin täysin. 100 askeleen välein! Väärän 10 kertaa lähes siihen suuntaan, mihin pysähdyt. 1, 2, 3, 6, 4, 5, 8, 6. Reissun ainoana tavoitteena selviytyä hengissä takaisin kotiin. 100. Tästä se lähtee. Näkyisiköhän tuolta päältä jonnekin? Ei täältä kyllä näe mitään. Kuuluuko mitään? Siis se, mihin suuntaan mä nyt ikinä lähden, määrittää mun koko loppuelämä. Ja tuo näyttää niin tiheältä. Lähtää sinne. Täällä on lunta. Missä mä oon? Mä pitkä aika nähnyt lunta. Täytyy sanoa, että jännittää kyllä todella paljon, koska ei mikään kokeinen eläinkävijä ole. Se olisi kyllä meemi, jos mä tippusin tuonne heti alkuun ja olisi sitten ihan märki. N-Y-T, nyt! Mä selvisin. Okei. Ennen kuin aletaan hätiköimään, mä näytän, mitä mulla on täällä mukana. Kevyt toppatakki, koska yöllä pitäisi ilmeisesti olla pakkasta. Peitto, lämpöpeitto. Kompassi, jonka mä saan avata 24 tunnin jälkeen, jos mä en ole vielä päässyt tältä poissa. Sitten mulla on tuolla hätäsoihtu, toivottavasti sitä ei joudu käyttää. Sen alla on ensiapukitti ja alimpana mulla on makupussi. Ja mikä tärkeimpänä, mitä mä syön täällä? Meikällä on yksi reissumies 4 paketti. Ai niin, meinas unohtu. Mulla on tämmönen vesipullo, jossa on myös filtteri, että kun tonne laittaa joesta vettä, niin se filtteröi se, josta voi juua. Jos se ei ollut ilmiselvää jo, niin mä en saa käyttää puhelinta muuta kuin kuvaamiseen, joten mun pitää luottaa mun alkukantaisiin aisteihin. Kenen paskaa nämä? Kai karhulla olisi isompaa paskaa. Katsokaa, mitä minä löysin. Tässä on selkeästi mennyt joku, tai tästä on ajettu 2 renkaalla, missä on 2 rengasta. Kyllä sinä ymmärrät, 2 rengasta vierekkäin. Nytten voin päättää, että kumpaan suuntaan lähden. Mä lähden tuon. Jos mä kävelen tätä väärää suuntaa, niin mä menen vaan syvemmälle ja syvemmälle mettään. Tätä ei ole kyllä vähän aikaan käytetty. Tää on paha. Aika nää puut on niin liukkaat. Hyi! Onko tässä kapeampaa kohta? Käy vaan kattoo vähän tuolta oikealta, jos sieltä pääsis yli. Oi että! Olisiko tässä? Yes! Ihan siis Newtonin fysiikallain mukaan, jos mä kävelen tarpeeksi kauan, niin mä tuun jollekin isommalle polulle tai tielle. Ja siitä sitten en tiedä kuinka pitkä matka on. Minun erämaa tietotaito tai taitoudella ei ole vahvoilla täällä. Mut sen takia mä oon täällä. Ehkä mä opin tässä jotain. Mitä? Mikä siellä on? Mikä tuo on? Onko tuo tie? Onko se tie?
Mitä? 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 Jaa. Nyt ollaan siinä pisteessä, että 5 kilsaa tuohon suuntaan voi olla kauppa. 40 kilsaa tuohon suuntaan ei välttämättä ole mitään. Mennään sinne. Tämän osuuden nimi on... Kattokaa mitä mä näin. Siinä lukee Lautasillan tie. Jos sinä olisit tässä, niin lähtisitkö Lautasillan tielle vai jatkaisitko samalla tiellä? Sentään sillä tiellä on nimi, niin mennään sinne. Onkohan tää virre? Mä näen puita ja tien. Tämä pääsen tätä alas. Mä oon alkanut vähän epäillä tätä tietä, kun onko tää kapeampi entä se, millä mä kävelin tuolla? Olisiko mun pitänyt jotenkin pysyä sillä tiellä? Tää tie alkaa näyttää aika huonolta. Mä oon kävellyt tätä, en tiedä, kohta puoli tuntia. Ja tää vaan kapenee ja kapenee, pienenee ja pienenee. Mitä jos mä tekisin U-käännöksen? Onkohan se virhe? Mä teen U-käännöksen. Tää tie ei innosta yhtään. Joskus sun pitää vaan luottaa sun vaistoihin. Ja tää on yksi niistä hetkistä. Kattokaa nyt tätä asfalttia, kun tätä tietä. Tää on paljon tasaisempi, tästä on ajettu enemmän. Mun olisi alun perin pitänyt katsoa jo tätä. Sitä oppimaan tekemällä. Ha! Aika jännä! Vesiputous. Kato! Tää on hyvä merkki. Siinä on puita katkaistu. Tiesin, että toi oli hyvä tie. Mä tiesin! Selviääkö tästä alue? Metsä. No sen tiedän minäkin, että me ollaan metässä. Älä viiti. Jyrkkä käännös. Tehän tiedätte sanonnan, kun on jyrkkä käännös. Mitä jyrkempi käännös, sitä lyhyempi tie kotiin. Näetkö mä jonkun kyltin? Verkkojärvi, 1,6 kilsa. Siellä olisi laavu. Okei. Rajalan kämppä. Information, Elamonjärvi, 2,5 kilsa. Ai tuonne 2,5 kilsa. Rajalan kämppä, siellä on infopiste. Sinne me voidaan mennä. Siinä on 1,8 kilsa. Hei, mun pitää varmaan seurata näitä sinisiä tolppia vaan. On meikä melekonen mastermind, kun mä tämmösiä tajuun. Nyt mä lähden tieltä tänne mettään taas. Onkohan tie kohta tulee pimeä. Ja jos mä pimeällä lähden täällä näitä katuja vetelee, niin sit mä oon hukas. Mun on pakko löytää se hökkeli ennen kuin tulee pimeä, koska muuten mä oon ihan hukas. Oh, katsokaa, en ole pitkään aikaan nähnyt pitkospuita. Nuo nyt ui tuolla. Mä menen ehkä sittenkin tästä. Oho, nyt mun jalka ui. Tuo sukkamärkinä. Jos katsotte oikein, niin siinä on primitiivisen ihmisolennon jälki. Se on kävellyt tänne suuntaan. Tulin tuolta tämmöiselle isommalle polulle. Hei, tässä on kartta. Miten mä huomannut tätä? Ole tässä. Näkyykö täällä missään, että missä olisi taloja? Tai jotain sinne päin. Ehkä me mennään Elamonjärvelle ja sit me tiedetään, että ehkä vähän paremmin, että missä me ollaan. Siellä on silti infopiste. 4 kilometriä tähän suuntaan. Onkohan tää virhe? Ei sittenkään. En mä lähde 4 kilsaa kävelle, kun mä en tiedä, onko se niin tätä tietä. Mä lähden tonne Rajalan kämpelle. Siinä on 800 metriä. Siellä on infopiste. Siinä on joku mökki. Onko siellä ketään? Jos siellä on, mä voin kysyä, missä on Tampere. Saako tänne mennä? Mä aukasin täältä. Mä en tiedä, saako tänne mennä. Rikoinko mä lakia? Ruokojärvelle olisi 1,1 kilsaa ja siellä olisi laavu. Siinä olisi kyllä kiva nukkua. Mitäs me lähtee vielä yhdelle patikointireitille tuonne? Joo, lähtä. Mä en tiedä paljon mun kävellyt. Tuntuu, että ainakin sen kilometri, mutta sit tää laittaa tällaista. Tässä on tie 3 suuntaan. Tuonne. Tuo jotenkin, en mä lähde tuonne.
mut nää kaksi. Tuo aika pieni. Alkaa hämärtyä jo sen verran ja tuuli yltyy täällä. En tiedä millainen myräkkä on tulossa, mutta jos ton nurkan takaa ei näy mitään lupaavaa, niin mä käyn takaisin. Voiko se olla? Voiko se olla? Onkohan täällä joku? Vieraskirja. No totta kai meikäsi. Antolonen Vasier. On aika alkaa ilta toimille. On kirves. Meikältä löytyy tulukset, eikö tilukset, mitkä onka. Näillä pitäisi saada kipinä, joka syttyy. Tämä on todella kaukaa haettu. Oh, please, anna minulle nuotio. Tuossa oli kuiva heinä, mä testaan toista. Mä löysin pienen pahavin palasen. Testataan tätä. Ja no vissi, jos haluatte selviytyä luonnossa, niin älkää aina kattako minua mukaan. Mä menin kohta jokin partioleiri, mutta tästä ei tuu mitään. Me teimme tulta! Nyt on aika korkata meidän eväät. Tästä otetaan tuosta. Siis täytyy sanoa, en muista mistä olisin viimeksi ollut näin ylpeä kuin tästä, että minä sain sytytettyä nuotia. Vaikka siihen menikin pahvia, sanomalehtiä. Kiitos tämän päivän seurasta. Nähdään huomenna. Mä tärisen kyllä, kun mikään mä tärisen koko yön. Kiitos laavupaikka. Hei muuten, eikö aurinko nouse idästä? Aurinko nousee tuolta. Täällä jostain. Pohjoinen, etelä, itä, länsi. No, mennään nyt tänne. Kuuntele hetki näitä metsän ääniä. Vaikka haluaisikin mahdollisimman nopeasti maaliin, pitää silti yrittää nauttia tästä. Musta tuntuu, että mä kävelin eilen niitä luontopolkuja vaan siksakkia. Eka mä menin tuonne. Sitten meni tuonne. Tää tie kuvastaa sitä, että sun pitää sun omassa elämässä kulkea oma polkua. Tää nyt mä motivoin tällä itteeni. Jokaisella oma polku. Mä perustin mun ekaa firman, kun mä olin 15-vuotias. Mä kusin sillä rahaa, mutta mä opin asioita. Mulle jäi koulu kesken. Ja nyt mun täällä keskellä ei mitään. Mä toivon, että mun vesifiltteri toimii, kun mä otan nyt tästä kurasta tätä vettä. Joo, ruskeeta. Ei maistu ainakaan millekään Oululle. 30 alue. No, pitää vissiin hiastaa vähän vauhtia. Sähköjohtoja. Se tunne, kun kävelet tiellä, jos on yläpuolella sähköjohtoja. Ja paljon. Sivistys. Täältä minä tulen. Ennen kuin sen enempää lähtee römpimään tuonne, niin nyt on aika syödä aamupalaa. Kiitos aurinko, kun paistat. Tuot minulle hymyn kasvoille. Mä tiedän. Siellä kommenteissa on ainakin 500 ihmistä, jotka olisi sytyttänyt nuotion pelkällä pottuvarpaalla ja ne olisi lentänyt täältä pois. Ja olisi katsonut tuon kävyasennosta, että missä on Tampere. Mä oon pahoillani, että mä en oo niin hyvä kuin sä. Sori. Alienit on olemassa. Kukaan muukkaan tuo ois pystyttänyt. Onks tässä joku mökki? Mä menen juttelemaan ja kysyn. Jos mä olisin Amerikassa, niin mä en tekisi tätä.
tulisi kohta luodista pylly. Täällä pihalla joku mies. Terve! Jos kävelee tuota tietä tuonne päin, niin pääseekö johonkin sivistyksen pariin? Minkä sä oot sinut? Tampereelle. No mä voisin viedä sun tonne vähän isommalle tielle. Kiitos paljon. Sä oot kuule ensimmäinen, joka on hukassa. Tulee jotakin kerrottavaa vieläkin polkin. Hei, kiitos paljon. Mä istuttiin siihen autoon. Se oli niin paksua jäätä, se ei saanut sitä rapailla oikein kunnolla. Se ajoi se auto vähän eteenpäin aurinkoa. Mä sanoin, että mä voin käydä rappaista. Ei mitään hätää. Ei meillä ole mihinkään kiire. Tuota pitäisi saada lisää omaa elämää. Ei sitä aina kiire. Mä olin jatkamassa matkaa kunnes. Se näytti kahdella sormalle tuu tänne. Andreas. Tää mies siis pysäytti takana olevan auton ja hommas mulle kyydin vähän eteenpäin. Katsokaa, Tampere 37 ja siellä menee mun kyyti. Mitä on elämä? Autoja vaan vilisee ohi. Tampereelle. Tää herrasmies vei mut seuraava isoon kauppaan ja minä päätin tehdä taidetta. Tuo ensimmäinen liftaus kyltti ikinä. Minkä mä oon kirjoittanut. Anna MP. Eikö? Aika hyvä. Liftat tuo Afrikan reissulle, joten mä päätin kävellä. Oliko tuo dramaattinen? Jos mä jotain jo oppinut tän reissun aikana, niin musta on ollut ihan liian kaupunkirotta. Oliko tuo tarpeeksi dramaattinen?